Nyt niin, okei, nyt yritetään päästä pois täältä. Joo, yritetään päästä pois, niin mä pelaan eteenpäin tätä oppia. Jeesus, tuo on pelottava ääni noin. Vai mikä? Toi mikä sulla on, toi tyypin ääni. Kuulostaa koiralta lähinnä. Hei. Mä kyllä tuun tätä noin hieno. Ainakin yrität. Terve. Vaari, älä nyt viitti. Anteeksi, piti tappaa sinut. Kenet sä tapoit? Mun vaarin. Hey guys, over here. Mennään mä vähän auton sua. Vaari, tappeletko? Mummi. Sinäkö siellä? Mummi. Sinäkö siinä? Hei. Onko? Hei. Minä tunsin sinut joskus. Missä? Älä vaan sano, et sä päästä pois sieltä. Kyllä sanoin. Mä täältä mä tuun. Tuu vaan. Sä et löydä meitä. Tästä pääsee hissikuun. Mä näen sut ihan ylä. Sä oot meidän alapuolella. Älä vaan sano, että sä pääset hissikuun. Vittu, mä mennään. Tuu vaan ylös sieltä, jos pääset. Mä juoksen haneen. Mä menen tänne kykkimään. Tulkaa tänne sieltä. Ota tossa vähän hetki ase. Uskallakin, tuu ylös sieltä. Tule tänne ja taistele kun mies. Älä vaan sano, että tossa huoneessa, missä mä äsken olin, niin sä olit siellä. Oh, Jesus Christus. Sä näet meidät, eiks niin? Joo, mä just näen täältä tuolta. Vaari, minäkö siellä? Mene vessaan. Hei, täällä on joku. Hei, anteeksi, pääsisikö vessaan? Pääsinkö vessaan? Hei, tuu pois sitten. En tuu. Mennään tänne. Mä oon paskalla. Menkää vei. Menkää pois. Älkää kattomaan. Siisuksen hommia. Älkää häiriä. Mun rusinus. Kato. Nyt näin. Kato, mä oon nyt tossa noin. No. Joo. No nyt mä oon jalassa paskalla. Vahtikaa te sen aikaan. Mä käyn tässä nyt. No nyt mennään. Jeesus, mä näen. Oli vähän herätti. Mulla oli vaan 9. Niin mä näin sut aika hyvin. Joo, eikä tää riitä tähän. Eiköhän se riitä. Ladata.